Kulkuripoikana maailmalla kävin minä kerran lännen mailla syksyllä hiljaisella, ei no pienellä pakkasella. Farmarin isänniltä kyselin mä töitä, tallin vintillä makasin öitä, länkytti kylkeni alla, ei no mielellä kaihoisalla. Työt oli loppunut jo farmareilta, ansiot jätkiltä souareilta, talvi se uhkasi jäinen, hei pakkanen harmaapäinen. Talo oli Suomen ruottalainen, jonnekka poikkesi matkustavainen, illalla pimeällä, hei no mielellä ikävällä. Talosta kuului se tanssi ja tuiske sekä hieno laulun luiske, kartanolle asti, hei no ruottimme voittoisasti. Koputin mä ovelle, hei sykkevin syömme, luulin saavani ehkäpä lyönnin, no ei saa olla arka, hei no kulkuripoika parka. Ovihan se mulle aukaistiin ja ruottin kielellä kysäistiin, vaskate vaara hei poike, hei no ymmärsin sen oikein. Vastasin siihen mä suomen kielin, juomista hieman saada mietin, ei vettä mä oisin vailla, hei no janottani hemmetin lailla. No suomen kielin vastaus multa herätti talossa riemun tulta, joka ikinen pyysi, hei no kommatuin min hyysi. No isäntä se minua jo kädestäkin, kommatuin, hei no kommatuin, tarjosi kuupula viina, hei no janoha ei meitä piina. Talous oli saatu jo korjattua, se oli lattialla, hei no viskiä pöydän alla. Talossa ei ollut kuin muutama henki, isäntä ja emäntä ja piika ja renki, kaikki oli humalassa, ei no nurkassa kumarassa. No emäntä se tarjosi öljyä mulle, niin kuin vieraalle parhaalle, ilmaisuosion kanssa, ei no hymy oli